maaperän mikrobeihin ja ilmastoon. Ja mä omalta osaltani kiittäisin paliskuntia kiinnostuksesta, että on saanut tilaisuuden tulla esittelemään tätä meidän tutkimusaihetta tänne poroparlamenttiin. Eli ensin mä sitten aloitan ihan tämmöisestä niin kuin, että mihin tämmöiseen laajempaan kokonaisuuteen tämä minun tutkimusaihe liittyy. Eli mehän elämme nyt semmoista aikaa, että ilmasto muuttuu. Ja se ilmastonmuutoksen taustalla on se, että fossiilisten polttoaineiden käyttö on lisännyt ilmakehän hiilidioksidia. Ja tämmöisten jatkuvien hiilidioksidipitoisuusmittausten perusteella on arvioitu, että hiilidioksidia on ilmakehässä nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin ihmiskunnan historiassa. Ja se hiilidioksidin pitoisuuden nousu on ollut aika huomattava, että esiteollisena aikana se on ollut 260-280 miljoonasosaa, kun taas sitten vuonna 2008 se on ollut jo 385 miljoonasosaa, ja sitten pian se ennustetaan, että se ylittää tämmöisen 400 ppm:n haamurajan. Ja se, miksi hiilidioksidin pitoisuus vaikuttaa ilmastoon, on se, että se on kasvihuonekaasu, ja sen pitoisuuden lisääntyminen kasvattaa koko maapallon lämpötilaa, ja nykyisten arvioiden mukaan se keskilämpötilan nousu Fennoskandiassa olisi 2-3 astetta. Ja se, että miksi ilmastonmuutosta tutkitaan sitten kasvillisuuden ja maaperän mikrobien näkökulmasta, on se, että luonnon itsensä varastoimalla hiilellä on erittäin suuri merkitys ilmakehän hiilidioksidin pitoisuuteen. Eli periaatteessa meillä on ne fossiiliset polttoaineet, jotka lisää hiilidioksidia, mutta sitten meidän luonnolla on siihen tärkeä vaikutus, että paljonko sitä hiilidioksidia sitoutuu taas sitten luontoon pois ilmakehästä. Ja tässä, miksi tämän asian tutkiminen tunturiluonnossa on erityisen tärkeää, on se, että tässä kuvassa nyt esitetään, että paljonko tässä tuon sinisen viivan yläpuolella on maan yläpuolella oleva hiili, varastoitunut hiili, ja sitten viivan alapuolella on maan alapuolella oleva. Ja siitä näkee, että suurin osa tunturisysteemien varastoimasta hiilestä on siellä saappaan alla. Eli sitähän ei tule ajateltua, kun tunturissa kävelee, että näin asia olisi. Mutta, ja se, että mistä tämä ilmiö johtuu, niin siinä on syynä alhainen lämpötila ja pitkä aika ja sen yhdysvaikutus. Eli se, minkälainen meidän luonto tällä hetkellä on, niin sehän ei ole syntynyt eilen, vaan se on erittäin pitkän kehityksen tulos. Eli toisaalta meillä on tuo ylänuoli tuossa, eli koska alhainen lämpötila rajoittaa kasvillisuuden tuottavuutta, niin meillä on vähän kasvibiomassaa, mutta sitten tämä alaspäin menevä nuoli, eli alhainen lämpötila rajoittaa lahottajamikrobien aktiivisuutta, ja siitä syystä on maahan kertynyt pitkän ajan kuluessa lahoamatonta kariketta ja humusta. Ja tämä ei koske pelkästään ikiroudan maata tai suoekosysteemejä, vaan ihan tavallista tunturia. Ja sitten kun me ajatellaan tätä meidän tunturiluonnon hiilivarastoa, ja sitten ajatellaan sitä, että mitä tapahtuu, kun ilmasto lämpenee, ja tämä alhainen lämpötila ei enää rajoitakaan näitä sekä kasvillisuuden tuotantoa että lahottajamikrobien toimintaa. Eli silloin kun lämpötila kasvaa, niin silloin meillä ilmiselvästi tulee enemmän kasvibiomassaa, koska kasvit pystyvät kohottamaan tuotantoa. Mutta sitten huolena on, että koska siellä maaperässä olikin näin paljon sitä maahan varastoitunutta hiiltä, että mitä tapahtuu, jos lämpenee ja lahottajamikrobien toiminta nopeutuu. Eli alkaako tämä maahan varastoitunut hiili lahota ja vapautua ilmakehään? Ja sitähän voi miettiä sitten, että sehän tulisi niin kuin, että sehän siitä puuttuisikin, että sen sijaan, että se
luonto sitoisi sitä hiilidioksidia, mikä on ilmakehässä, niin siinä kävisikin ilmaston lämpenemisen seurauksena niin, että siinä sitä vapautuisi enemmän ilmakehään kuin sitä sitoutuisi. Ja tässä mä otin tämmöisen listan tämmöisiä, että miten tutkimus tällä saralla on kehittynyt. Eli vuonna 1993 julkaistiin semmoinen tutkimus, jossa osoitettiin, että joistakin arktisista ekosysteemeistä nykyilmastossa tai ilmaston lämmentessä on alkanut vapautua hiilidioksidia ilmakehään, eli niistä on tullut hiilidioksidin nettovapauttajia. Ja sen jälkeen on yritetty laskea, että onko kuinka merkittävä se maaperässä olevan hiilen vapautumisen merkitys olisi. Ja on päätynyt semmoiseen laskelmiin, että se on ihan oikeasti merkittävä. Eli se huonoimmassa skenaariossa se vaikuttaisi ilmakehän hiilidioksidiin yhtä paljon tai jopa enemmän kuin meidän fossiiliset päästöt. Ja sitähän tietenkään me ei haluttaisi. Me haluttaisiin, että sitä hiilidioksidia sitoutuisi pois ilmakehästä mahdollisimman paljon kasveihin ja maaperään, eikä me haluta, että sitä sitten sieltä luonnosta vapautus ilmakehään. Ja oikeastaan tuo vuoden 1993 tutkimus on sitten ollut semmoinen lähtölaukaus tämmöiselle tutkimusaiheelle. Eli tutkijat ympäri maailmaa yrittää kovasti raapia päätään ja miettiä, että ennustaa, että mitä tuolle maaperään sitoutuneelle hiilelle tapahtuu. Ja siinä on, se tutkimus menee hirveää vauhtia eteenpäin, eli siinä on sitten päädytty semmoiseen hypoteesiin, eli se, että se, mikä se humuksen kemiallinen koostumus on, niin se taas vaikuttaa siihen, että miten tuo valtava hiilivarasto maaperässä reagoi ilmaston lämpenemiseen. Eli mehän ei nähdä siinä humuksessa muuta kuin semmoista mustaa multaa, se on ihan samannäköistä meidän silmiin, mutta sekin koostuu, siellä on paljon rahoittajamikrobeja ja se koostuu erilaisista yhdisteistä ja sitten taas, että minkälaisiksi se maaperä on muotoutunut, niin se vaikuttaa siihen, että alkaako se, kuinka helposti se alkaa vapautua ilmakehään, jos ilmasto lämpenee. Ja sitten tämmöinen, otan vielä lyhyesti semmoisen, että miksi tämä tutkiminen tunturiluonnossa on tärkeää. Eli tässä on 2 vuotta sitten ilmestynyt tämmöinen tutkimus, jossa vertailtiin puuttoman tunturin ja tunturikoivikon varastoimaa hiiltä. Ja siinä tulee tämmöinen paradoksaalinen tilanne, että vaikka meillä metsäraja siirtyisi pohjoisemmaksi ja se puuton tundra kasvaisikin koivua, niin silti se koko ekosysteemin tasolla se hiilen määrä vähenee, koska sinne saappaan alle jää entistä vähemmän hiiltä. Eli sillä maaperään varastoituneella hiilellä on niin suuri merkitys. No sitten jotta tästä tundramaan hiilitaseesta päästään sitten tähän, että miksi on tärkeää tutkia porojen vaikutusta siihen, on se, eli ensin mä oon ottanut tuohon tuommoisen kartan, missä nyt on tämän meidän peuran eli poron rangifertaranduksen levinneisyys. Eli tietenkin sillä, että mitä Pohjois-Fennoskantiassa tapahtuu, ei ole kauhean suuri merkitys ilmaston kannalta. Se on maa-alueena niin pieni, että kuinka paljon se sitoo tai vapauttaa hiilidioksidia, niin ei ratkaise sitä ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta. Mutta kun täytyy muistaa, että se on semmoinen laji, joka esiintyy koko pohjoisella alueella. Eli tuossa kartassa näkyy punaisella semmoiset alueet, missä on sekä luonnontilaista peuraa että kesytettyä poroa, ja vihreällä näkyy sitten tämä Pohjois-Amerikan alue, missä poronhoitoa esiintyy vain hyvin harvalla alueella, ja suuri osa tästä, tai kaikki siellä esiintyvät peurat ovat tätä luonnonvaraista karipoa. Ja sitten kun aletaan keskustelemaan laidunnuksen merkityksestä kasvillisuuteen, niin tämmöinen biologinen näkökulma on, että kaikki kasveja syövät eläimet, on ne sitten luonnonvaraisia tai kesytettyjä, niin ne aina vaikuttaa elinympäristönsä kasveihin ja maaperään. Ja mä oon ottanut tähän sitten esimerkin tästä sain yhdeltä tutkijalta valokuvia.
tämmöisestä, eli se, että kun mehän ei nähdä sitä laidunnuksen vaikutusta kasvillisuuteen, eli täällä tuota Suomessa ja monessa muussakin maassa, jos halutaan tutkia laidunnuksen vaikutusta, niin aidataan joku tietty alue laidunnukselta pois ja sitten se kasvillisuus alkaa pikkuhiljaa muuttua. Ja sen perusteella sitten, sen avulla sitten aletaan tutkimaan sitä laidunnuksen merkitystä siihen kasvillisuuteen. Niin tässä on tuota, mutta kuitenkin tämä, puhutaan paljon poronhoidon vaikutuksesta kasvillisuuteen, mutta sillä luonnonvaraisella karibulla Pohjois-Kanadassa on myöskin vaikutus kasvillisuuteen. Eli siellä tapahtuu ihan sama asia, eli jos karibut rajataan kasvillisuudesta pois, niin se kasvillisuus alkaa pikkuhiljaa muuttua. Ja tämä oli tämmöinen viisi vuotta paikoillaan ollut aitaus. Se vaikutti enimmän tämmöiseen Petula glandulosa -lajiin, mikä on niin kuin ehkä meidän vaivaiskoivua vastaava laji Pohjois-Kanadassa. Ja sitten taas, jos mietitään tätä Pohjois-Fennoskandian merkitystä, niin mä otin tähän mukaan yhden kuvan mun vanhemmasta tutkimuksesta, missä tutkittiin vaikutuksia maaperään tämmöisillä laidunnetuilla alueilla ja sitten semmoisilla alueilla, missä oli aidattu porot pois, ja sitten taas semmoisilla aidoilla, jotka rajasi sekä porot että myyrät pois. Eli se myyrien aitaaminenhän tehtiin sillä, että se aitaverkko ulottui sinne maahan asti. Niin sillä myyrien poistamisella on niin kuin suhteessa oli tällä alueella yhtä iso vaikutus kuin porojen poistamisella. Eli tällä mä haluan tuoda niin kuin esille sen, että kaikki kasveja syövät eläimet vaikuttaa elinympäristöönsä pohjoisessa ja niin paljon niin muissakin paikoissa. Ja sitten kun mietitään niin kuin vaikka meidän tuota tilannetta pohjoisessa Fennoskandiassa, että aikaisemmin on ollut villitunturipeura, se on vaikuttanut silloin kasvillisuuteen ja sitten sen jälkeen se on ollut se kesytetty poro, mikä on niin kuin jatkanut sitä samaa vaikutusta. Että sillä, jos me otetaan nyt sitten se hiilen maaperän varastoitunut hiili, eli sen taustalla oli semmoinen pitkän ajan kehitys, niin myöskin tämä laidunnus itsessään on semmoinen ilmiö, mikä on ollut aina luonnossa. Ja sitten tämän pitkän johdannon tuota, jälkeen päästään sitten tämän minun esitelmän teemaan. Eli se, mitä me ollaan tutkittu, on sitä, että miten porojen laidunnus vaikuttaa sekä kasviin että maaperän lahottajien vasteeseen ilmaston lämpenemiseen. Eli tässä nyt, kun me otetaan taas tuo ensimmäinen kuva, missä näkyy se varastoitunut hiili maan yläpuolella ja sitten se moninkertainen määrä, mikä on siellä maan alapuolella. Eli mikä tulee olemaan se kasvillisuuden vaste lämpötilan nousuun ja mikä taas sitten lahottajan mikrobien vaste lämpötilan nousuun. Ja sitten sitä kautta muotoutuu sitten se lämpenemisen vaikutus ekosysteemitason hiilitaseeseen. Eli tuleeko niistä systeemeistä, sitovatko ne ilmakehästä pois hiilidioksidia vai vapauttavatko ne sitä sinne ilmakehään? No, seuraavaksi mä sitten esittelen sitä, että mitä ihan käytännössä tutkijat tekee, kun ne tutkii ilmastonmuutosta. Eli vaikka ajatellaan, että ilmaston muuttuminen ja hiilitase, että ne on hyvin abstrakteja asioita, mutta kuitenkin niitä pystytään tutkimaan maastossa aivan konkreettisella tasolla. Eli tässä ensimmäisellä rivillä tuota näkyy semmoinen menetelmä, mikä on kehitetty pari 30 vuotta sitten ilmastonmuutosten vaikutuksen tutkimukseen. Eli tuota, keväällä lumien sulatessa me tuota, kannetaan sinne tunturirinteelle tuommoisia plekseja, josta rakennetaan kuusikulmio, joka tämmöinen, sitä sanotaan open top chamber, on se englanninkielinen termi. Ja tätä samaa tuota mallia käytetään ympäri maailmaa kaikissa tutkimuksissa, missä tutkitaan ilmastonmuutoksen vaikutuksia. Ja se nostaa sen tavallaan sen sisäänsä suljetun alueen tuota keskilämpötilaa kasvukauden aikana 2-3 asteella. Ja sitten, että miten me päästään siihen hiilitaseeseen käsiksi, niin ihan näillä tämmöisillä mittalaitteilla, siinä näkyy nyt sitten tuossa
tuossa reunimmaisessa kuvassa tämmöinen mittauskammio, eli se sulkee semmoisen pienen alueen sisäänsä ja sitten me muutaman minuutin verran hiilidioksidia, kosteus ja lämpötila antureilla niin kuin mitä katsotaan, että paljonko tuossa kammion sisällä se hiilidioksidin pitoisuus muuttuu. Eli silloin kun se hiilidioksidin pitoisuus kasvaa, niin silloin se systeemi sillä hetkellä vapauttaa enemmän hiilidioksidia kuin sitoo. Ja sitten kun se hiilidioksidin pitoisuus siellä kammion sisällä laskee, niin siitä pystytään laskemaan se, että paljonko kasvillisuuteen sitoutuu hiilidioksidia. Ja sen avulla me päästään sitten, pystytään laskemaan sanotaan sen systeemin hiilinieluksi, eli se, että kuinka paljon se pystyy pinta-alaa kohden ja aikayksikköä kohden sitoumaan ilmakehän hiilidioksidia. Ja sitten se sama tehdään noilla lämmityskammioiden sisällä. Sillä tavalla päästään siihen ilmaston lämpenemisen vaikutukseen. Ja sitten tuossa tämä reunimmainen kuva on, että siinä se on, sitten tarkoittaa sitä, että niitä mittauskammioita käsiin siirretään koeruudulta toiselle. Mitataan ensin kaikki ruudut ja sitten aloitetaan sama alusta uudestaan, koska se on niin sääherkkä. Eli tarvitaan hirvittävän monta mittausta yhdestä pisteestä, että ennen kuin päästään siihen, että mitä kasvukauden tasolla se hiilitase on. No sitten tuossa on kolmantena kohtana on se, että analysoidaan vaikutukset kasvillisuuteen. Ja tuossa keskimmäisessä kuvassa näkyy sitten semmoinen menetelmä, mitä siihen käytetään. Eli siinä on tuommoinen metallikampa ja sitten lasketaan yksityiskohtaisesti jokaisen kasvien määrä, joka koskee kuhunkin noista tikuista. Ja sitten sitä kampaa siirretään vaikka 10 kertaa aina eteenpäin. Ja siinä sitten tuossa on Elina Kaarlejärvi on tuossa ylemmässä kuvassa, joka vastasi meidän koealalla näistä kasvillisuusanalyysistä ja hänen kirjuriinsa. Eli sekin on hyvin, hyvin hidasta ja pikkutarkkaa työtä, että miten päästään käsiksi siihen, että miten kasvillisuus muuttuu. Ja sitten neljäntenä kohtana teikin, että kun me ollaan kiinnostuneita maaperästä, niin tuollaisella kairalla otetaan maanäytteitä ja niistä on sitten analysoitu se kasveille saatavilla olevien ravinteiden määrä. Ja sitten se, että koska se teoria oli, että se humuksen kemiallinen koostumus vaikuttaa siihen, että miten lämpötila riippuvaista se hajoaminen on, eli kuinka paljon se lämpeneminen tulee vaikuttamaan hiilidioksidin vapautumiseen, niin se ollaan analysoitu. Ja sitten myöskin ihan tämmöisiä, ollaan menty yksityiskohtaisesti sienten ja bakteerien yhteisöihin. Eli katsotaan, että ketä siellä maan alla asuu. Että siihen on nykyään tosi yksityiskohtaisia menetelmiä olemassa. Ja tuossa kaksi reunimmaista kuvaa on sitten laboratoriosta. Eli siinä on tässä projektissa ja väitöskirjaa tekevä Maria Väisänen mittaa juuri maaperän lahottajamikrobien aktiivisuutta sillä, että sillä on pulloissa maata ja ne on olleet eri lämpötiloissa ne pullot ja sitten analysoidaan, että paljonko ne on vapauttanut hiilidioksidia tuolla kaasukromatografilla. Ja sitten siinä on laborantti Sirkka Aakkonen on tekemässä ravinneanalyysejä maista. Eli halusin nämä kertoa sen vuoksi näyttää kuvina, että se tavallaan konkretisoitus, että nämä ei ole mittaukset ei varsinaisesti ei ole teoriaa, vaan ne perustuvat tämmöiseen kokeelliseen tutkimukseen, että nostetaan lämpötilaa maastossa ja mitataan erilaisia vasteita. No sitten se, että miten porolaidunnuksien pitkäaikaisvaikutus sitten huomioitiin tässä meidän tutkimuksessa. Eli se, että jos me tutkitaan sitä jossakin jonkun lyhytaikaisen porojen aitaamisen välityksellä, niin sehän ei kerro sitä. Se kertoo sen, että miten se kasvillisuus reagoi siihen, jos porot suljetaan pois. Mutta se tavallaan se alla oleva maaperähän on vielä samanlainen, koska se on syntynyt niin pitkän ajan kuluessa. Niin tämä tietenkin sitten, että mikä alue meidän kannatte sitten tähän meidän tutkimukseen valita, niin me valittiin tämmöinen hyödynnettiin Pohjois-Norjassa olevaa laidunkiertoaitaa, joka on rakennettu 50 vuotta sitten. Eli se on
se on tavallaan sitten ne kaksi meidän vertailtavat alueet on viimeisen 50 vuoden ajan eronneet tuota sen niin kuin laidun historian ja sitten myöskin kasvillisuuden ja sitten sinne allekirrastuneen maaperän humuksen osalta. Ja sitten siinä oli yksi syy oli se, että se oli aika lyhytaikainen se porojen laidunnus siellä, eli sehän saattaisi se meidän lämmityskammio vaikuttaa siihen tavallaan siihen porojen käyttäytymiseen, miten ne syö kasvibiomassaa. Eli ollaan otettu ne lämmityskammiot pois aina ennen kuin porot on saapunut alueelle ja sitten me ollaan korvattu se tuommoisilla lyhytaikaisilla aitauksilla, jotka on olleet vain sen porojen tuota muuton ajan. Eli tuossa nyt näkyy tämmöinen aika heinittynyt kohta siinä tuota laidunnetulla alueella, tämmöinen omituinen kuusikulmio, mikä näkyy sitten siinä, että siinä on sen kasvukauden ajan ollut lämmitystä. Ja sitten just ennen porojen saapumista me ollaan sitten aidattu se porojen vaikutus pois. No sitten mä alan vähän yksityiskohtaisemmin esittelemään näitä meidän tuloksia ihan sen takia, että konkreettisesti näkyisi, että minkälaiseen aineistoon ne päätelmät perustuu. Eli tässä mä ensin esittelen sen hiilitaseen ihan niin kuin sen mittauksen niillä käsittelemättömillä ruuduilla, joita ei lämmitetty. Ja tässä on sitten reunimaisena on se ei-laidunnettu ja sitten on tämä aita tarkoittaa sitä lyhytaikaista aitaa siellä alueella, missä oli edelliset 50 vuotta ollut voimakasta laidunnusta. Ja sitten on se laidunnettu alue. Niin tässä näkyy sitten, tässä on tuolla ala-akselilla on aika. Eli me ollaan mitattu sitä hiilitasetta, koko lumeton aika keväästä syksyyn. Ja tuossa niin kuin tuo nollaraja tuossa näyttää sitten sen, että silloin, kun tuo viiva on nollan yläpuolella, niin silloin se systeemi on vapauttanut enemmän hiilidioksidia kuin sitonut. Eli se on ollut hiilen nettovapauttaja. Ja sitten taas tuon nollarajan alapuolella oleva osio kertoo sitten siitä, milloin se systeemi on sitonut enemmän hiilidioksidia kuin vapauttanut. Eli on ollut hiilen nettositoja. Ja tuosta nyt näkyy semmoisen ajallisen vaihtelun, että siinä ihan kasvukauden alussa se on sitonut hiilidioksidia, mutta sitten sen jälkeen on tullut semmoinen nettovapautumisen vaihe ja sitten on taas tullut tämmöinen nettositoutumisen vaihe. No sitten, että miten ne lämmityskammiot vaikutti sitten näihin hiilitasen mittauksiin. Eli tuossa ylimmäisenä reunassa näkyy se, jota ei ollut laidunnettu. Eli siitä näkee nyt selvästi, että se vaihe, milloin se systeemi vapautti hiilidioksidia, niin se oli huomattavasti voimakkaampi hiilidioksidin vapauttaja kuin sitten nämä alueet, joita oli laidunnettu pitkään. Ja sitten taas se vaihe, missä hiilidioksidia sitoutui, niin sitä sitoutui paljon heikommin kuin tässä lämmittämättömässä ruudussa. Kun taas sitten vastaavaa ilmiötä ei tapahtunut niin kuin tällä alueella, mitä oli pitkään laidunnettu. Eli tavallaan tässä nyt oli niin kuin kaksi mekanismia. Eli se lämmitys voimisti hiilen vapautumista alkukaudella ja sitten taas se alensi sitä hiilon sitoutumista. Mutta tämä tapahtui vain sillä laiduntamattomalla, mutta ei laidunnetulla alueella. Eli periaatteessa näiden tulosten perusteella se tämmöinen alue, mikä oli laidunnettu pitkäaikaisesti, niin sen hiilitase ei reagoinut tämmöisellä meidän ei-toivotulla tavalla ilmaston lämpenemiseen. Ja sitten tuossa on kaksi eri vuotta itse asiassa, että siinä on 2011 on tuolla ylhäällä ja 2012 on alhaalla. Eli siinä näkyy 2012 osalta niin kuin tuon laiduntamattoman puolella niin kuin sama ilmiö, että se tavallaan se nettovapautumisen vaihe on voimakkaampi ja sitten taas nettositoutumisen vaihe heikompi. Mutta sitten taas katsotte tuolta alhaalta, niin siinä taas sitten näkyy, että se tuolla laidunnetulla puolella tämä loppukasvukauden hiilen sitoutuminen vaihe on voimakkaampi. Eli
Eli siinä on niinku on no ensinnäkin tämä nyt kertoo sen, että miten monimutkainen tämä asia on tutkittavaksi ja miten vaikeaa niitä johtopäätöksiin on päästä ja miten paljon työtä sen takana on ja tämmöisiä mittauksia, jotka ei riipu siitä, että mitä mieltä me ollaan asiasta, vaan se meidän mittalaitehan antaa sen tuota mittaustuloksen, mikä se antaa. Sitten vähän tarkemmin me katsottiin myöskin sitä, mitä maaperässä tapahtuu. Eli siellähän tuolla meidän koealueella tapahtunut semmoinen ilmiö, mikä niin kuin on aika monella alueella todettu. Eli se laidunnettu alue on tavallisesti ravinteisempi. Eli siellä on enemmän kasveille käyttökelpoisia ravinteita kuin laiduntamattomalla. Eli tuossa on, me ollaan kahden viikon välein otettu maanäytteet ja analysoitu sieltä sen kasveille saatavilla olevan typen määrä. Ja sitten se ilmeisesti oli myöskin se selitys, että miksi se lämmitys lisäsi kasvien tuottavuutta vain sillä laidunnetulla alueella. Eli meillä oli siinä koeasetelmassa myöskin tämmöinen lannoituskäsittely mukana. Eli siinä näkyy sitten tämä, tässä keskimmäisessä kuvassa, siinä on tämä ei-laidunnettu, on tuossa reunimmaisena, eli siinä on se kontrolli ja lämmitetty. Eli se pelkkä lämmitys ei vaikuttanut siihen kasvien tuottavuuteen, vaan sitten kun katsotaan tätä lannoitettua ja sitten taas tuota reunimmaista, eli silloin kun lämmitettiin ja lannoitettiin yhtä aikaa, niin silloin vasta se kasvien tuottavuus kasvoi. Eli se on tavallaan se, että miksi se voimakkaasti laidunnettu alue reagoi eri tavalla, niin se vaikutus tuli sen maaperän pitkäaikaisen vaikutuksen kautta. Ja sitten vielä tarkemmin tästä lahottajan mikrobien aktiivisuudesta. Aika heikosti näkyy nuo viivat, mutta me myöskin tehtiin semmoinen pitkäaikainen koe pelkillä maanäytteillä, missä me maita pidettiin semmoisissa kasvatuskaapeissa eri lämpötiloissa ja mitattiin sitten siitä vapautuvaa hiilidioksidia. Ja se tunturialue, missä ei ollut pitkäaikaista laidunnosta, niin siellä se lämpötila vaikutti paljon voimakkaammin kuin siellä voimakkaasti laidunnetussa tunturissa. Ja se syy, miksi se näin tapahtui, oli se juuri tämä humuksen kemiallinen laatu, vaikka sitä on vähän vaikea ajatella, että se on erilaista, koska se meidän silmin näyttää samanlaiselta, mutta siellä laiduntamattoman tunturin alla maaperä on helpommin mikrobeille hajotettavissa. Ja se, miten me todettiin, oli tämmöinen menetelmä kuin ydinmagneettinen resonanssispektroskopia, joka kuulostaa siltä, että se voisi olla ydinfysiikkaa, ja se nyt ehkä niin kuin osaltaan sitä onkin, mutta se oli kuitenkin semmoinen tehokas työkalu, millä me pystyttiin tavallaan karakterisoimaan, että miten laidunnus on vaikuttanut siihen hiileen, mitä sieltä maaperästä löytyy, ja miten se taas vaikuttaa siihen, että mikä se lämpötilan vaste siinä tulee olemaan. No tässä on sitten tässä ihan esitelmän päätteeksi pohdiskelen nyt sitten, että mitä näistä tuloksista voidaan päätellä. Eli tämän hiilitaseen kannalta, niin se tavallaan tulee nyt tässä niin kuin todistettua, että kuinka tärkeä se menneisyys on siinä, että mitä tulevaisuudessa luonnossa tapahtuu, kun ilmasto lämpenee. Eli se, että meillä on se laiduntajien pitkäaikaisvaikutus toisaalta kasvillisuuteen ja siihen, että mikä rajoittaa tuottavuutta, onko se lämpötila vai ravinteet, ja sitten, mitkä taas sitten vaikuttaa siihen hiilidioksidin sitoutumiseen. Ja sitten on tämä kakkososio, eli maaperän varastoitunut hiili ja sen kemiallinen laatu, mikä taas vaikuttaa siihen, että paljonko sitä hiiltä tulee vapautumaan maaperästä. Mutta tietenkin hiilitasehan on vain yksi monista ilmastonmuutokseen liittyvistä tekijästä. Eli
Eli se, miksi tämä ilmastonmuutoksen vaikutus hiilitaseeseen on niin ahkerasti tutkittu maailmalla, on juuri se, että sillä voi olla sitten se vaikutus vielä lisää siihen ilmastoon. Eli jos nämä tunturisysteemit alkaa vapauttamaan hiilidioksidia, niin sehän vain kuormittaa sitten sitä ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta niiden fossiilisten polttoaineiden ohella. Mutta kuitenkin sehän on vain yksi tekijä, eli sehän vaikuttaa kasvien lajien esiintymisalueisiin ja eliömaailman monimuotoisuuteen ja metsärajan sijaintiin ja tietenkin sitä kautta elinkeinojen edellytyksiin, että tässä esitelmässä en hirveästi puhunut näistä, että miten ilmastonmuutoksen kasvillisuusmuutokset voi vaikuttaa sitten porojen ravinnon saatavuuteen. Se olisi ihan oma hyödyllinen esitelmän aihe. Ja sitten, että kuinka tärkeänä sitten tämä ekosysteemin kyky varastoida hiiltä on tässä koko laajassa ilmastonmuutosta koskevassa kokonaisuudessa. Ja ihan viimeiseksi sitten esittelen, että ketä tässä on ollut tutkimusryhmässä mukana. Eli tässä on ollut kaksi väitöskirjatyöntekijää, Maria Väisänen ja Henni Ylänne. Ja sitten paljon kansainvälisiä ja kotimaisia yhteistyökumppaneita, jotka on olleet mukana näissä eri analyyseissä, mitä me näillä meidän koealueilla ollaan tehty. Kiitos akatemian tutkija Stark. Ollaan vähän aikataulusta myöhässä, niin tämä oli kohta 11. Seuraavaksi kohta 12. Poronhoitajan hyvän mielen aakkosiin tutustumme seuraavaksi. Psykologi Pirkko Lahti, Tiennäyttäjät Oy. Niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät poroparlamentin jäsenet. Saanko mä vähän aikaa lisää vai pitääkö mun kolmeen lopettaa? Kysyn heidän alkuun tässä, mutta otan nyt sen vartin verran. Mulla ei ole yhtään kalvoa. Mun esitys alustus rakentuu kahteen asiaan. Ensin mä kerron, mitkä on mielestäni hyviä lähtökohtia poronhoitajan elämässä, ja sitten mitkä on vähän niitä haittatekijöitä ja miten niistä sitten selvitään. Mutta testatakseni, oletteko hengissä vielä, elossa vielä, kun on monta esitystä tullut pitkin päivää, niin kerron teille yhden testin, jota itse käytän aina, kun käyn yleisötilaisuuksissa. Se on se, että kirkkoherra käveli tiellä, näki kaukaa sieltä, että Augusti on tulossa. Pitää sanoa jotakin hyvin nättiä nyt Augustille, kun Miina haudattiin viime sunnuntaina. Ja kun tulee Augustin kohdalla, nostaa hattua ja sanoo, että päivää Augusti. Siellä se Miinakin nyt laulaa enkelten kuorossa. Augusti vetää lippallakin pois ja sanoo, että päivää kirkkoherra, ei kyllä laula kauan, kun oppivat tuntemaan. Olette elossa. Jos lähdemme niistä perusasioista, niin ensimmäinen on se, että on kohtuullinen talouden toimeentulo. Me olemme tänään kuulleet niistä uhkatekijöistä, joita on. Ne on pedot, ne on sää, erityyppiset asiat. Ihmisen ei tarvitse olla rikas. Voidakseen hyvin. Rikkaus tuo mahdollisuuksia ostaa palveluja, mutta kohtuullinen talouden toimeentulo on se lähtökohta, joka jokaisen pitäisi selvittää itselleen. Se onkin sitten vaikea haaste, koska sillä rahalla ei ole kattoa. Pitää itse löytää se, mikä riittää. Ja tässä taloudellisessa toimeentulossa toinen tärkeä asia on se, että tulo olisi mahdollisimman säännöllistä. Eli ihminen suunnittelee oma elämänsä palkkaväliin. Ja siinä mielessä voi sanoa, että jos ei ole säännöllistä tuloa, pitäisi oppia ikään kuin jakamaan se saatu tulo sillä tavalla, että siihen tulee tämmöinen tietty suunnittelun talouden turvallisuus.
Toinen tärkeä, siihen tulee tietysti nyt sitten muutoksia EU:n kautta, niitä jo kovin paljon on mainittu kyllä tässä, ja maan sisäisestä politiikasta tulee myöskin heijastuksia tähän kenttään ja sen taloudelliseen hyvinvointiin. Toinen tärkeä asia, joka vaikuttaa ihmisen elämässä selviytymiseen, on se sosiaalinen turvaverkko, joka hänellä on. Eli sosiaalinen turvallisuus. Ja siitä lähdemme liikkeelle. Täällä oli alussa muutamia semmoisia poimintoja lehdistöistä eri puolilta. Yksi oli se, että kun on esimerkiksi poroerotus, niin siellä on avioparit, siellä on isät ja tyttäret, siellä on ukit ja vaarit ja lapset ja lastenlapset ja niin edelleen. Eli perhe on ensimmäinen sosiaalinen turvaverkko. Sitten tulee suku ja laajempi suvun yhteenkuuluvuus. Ja se tärkeys, joka esimerkiksi paliskuntien sisällä tulee tästä heimojen sukujen yhteenkuuluvuudesta. Me puhumme, että ranskalainen tutkija Maffet Soli puhuu heimoista tällä hetkellä ja korostaa sitä, että ihmisen pitäisi kuulla johonkin isompaan osakokonaisuuteen. Ja tässä näen, että ne ovat ne paliskunnat, jotka ovat tänään tulleet jo tällä esille eri muodoissa. Olen osa sitä paliskuntaa. Toisaalta paliskunta voidaan myöskin nähdä joskus sillä tavalla, että siellä vähän tarkkaillaan, miten muut pärjää. Eli siellä on sekä hyvät puolensa, mutta siellä voi olla myöskin vähän tätä tämmöistä kontrollin makua. Toisaalta nykytutkimus kyllä osoittaa, että tietty kontrolli on ihan paikallaan, jotta ihminen selviytyy. Tärkeää on kuitenkin myös miettiä, ketkä ovat ne lähi-ihmiset sen perheen ja suvun ulkopuolella. Ne voi tulla sieltä paliskunnasta. Mä oon hyvin usein käyttänyt semmoista vertausta, että kun ihminen kuolee, niin hänen arkkunsa hautaan kantaa 6 ihmistä. Kun me olemme elossa, niin ketkä ovat meidän ne niin kuin arkun kantajamme? Ketkä ovat ne ihmiset, joihin me uskomme luottaa sillä tavalla, että me kerromme heille arkoja asioita, sellaisia asioita, joissa me tarvitsemme kuuntelijaa ennen kaikkea. Aika usein varmasti kuulostaa siltä, että kun me ammattilaiset sanomme, että asioista puhuminen on äärettömän tärkeää, ja se kuulostaa yksinkertaiselta ohjelta. Mutta se, että ihminen puhuu ääneen omista vaikeuksistaan, silloin hän kuulee, mitkä ovat ne asiat, hän nimeää niitä vaikeuksia, ja samalla hän avaa polkuja niiden asioiden selvittämiseen. Mutta kotiläksyksi antaisin teille, miettikää, ketkä ovat ne 6 tärkeää ihmistä, jotka teille ovat käytettävissä silloin, kun tulee tiukka tilanne. Ja jos teillä on 1 tai 2, niin se ei oikeastaan riitä, koska me tarvitsemme useampia korvia ja meidän täytyy kertoa asioista useammalle taholle, että se verkosto kantaa meitä vaikean tilanteen yli. Viimeinen asia tähän sosiaaliseen turvallisuuteen on se, että mietitte, mitkä ovat teidän ihan ikiomat, teidän löytämänne keinot selviytyä vaikeista elämäntilanteista. Joku vetäytyy tunturiin, joku ryypiskelee, joku nukkuu, joku puhuu, mikä tahansa. Me emme voi arvottaa niistä, mikä on hyvä, mikä on huono, koska se on ihmiselle omintakeinen. Me emme voi esimerkiksi sanoa, että viinan käyttö on väärin ennen kuin meillä on tarjota jotakin muuta ihmisen selviytymiseen riittävää keinoa. Muistutukseksi teille sellainen tarina, jota mielelläni kerron, koska se on minusta aika hyvä esimerkkinä tästä selviytymisen keinosta. Se on tarina Kosovosta, jossa oli pommitettu taloja maantasalle ja sitten pelastusjoukot kävivät katsomassa, ettei sinne ole vaan kukaan jäänyt. Ja sitten he kuulivat jostakin sieltä kivikasan sisältä heikkoa ääntä, rupesivat vääntämään niitä kiviä pois paikaltaan ja löysivät sieltä kivikasan alta, ison paaden alta, vanhan rouvan makaamassa. Sen paasi painoi häntä, hänen kätensä oli jäänyt suoreksi ja sen kädessä oli ehjä konjakkipullo. Ja se pelastusjoukot tarttuivat siihen konjakkipulloon, niin se mummo huusi, että älkää viekö sitä, se on pahoja tilanteita varten. Niin miettikää, mikä on se teidän konjakkipullo, mikä on se selviytymisen keino. Se toimii luultavasti aika hyvin, te käytätte sitä ja ihminen on sillä tavalla viisas, että hän hankkii itse itselleen tämmöisen keinon selviytyä. 3. asia, joka on tärkeä sitten, siis talouden turvallisuus, sosiaalinen turvallisuus, 3. on sitten kohtuullinen terveys. Tuskin täällä on tervettä ihmistä, tai jos joku julistautuu terveeksi, niin mä tietysti ammatillisesti heti rupesin raaputtamaan ja katsoa, mitä sieltä löytyy. Mutta olisi hyvin tärkeää olla sinut omien sairauksien kanssa. Meillä on kroonisia sairauksia, me opimme elämään niiden kanssa. Ja tärkeää on puhua koetusta terveydestä. Ei niinkään kirjatuista sairauksista, vaan siitä, että me tulemme kohtuullisen hyvin toimeen. Jos te opitte sen kyvyn,
että tavallaan rajaa sitä sairautta, joka on. Esimerkiksi selkä on kipeä, mutta kohtuullisen hyvin muuten. Niin ihminen kääntää ikään kuin sen kulman sinne positiivisen puoleen, niin siitä huolimatta se sairaus otetaan huomioon, sitä sairautta hoidetaan, mutta niiden kantavien asioiden näkyminen. Perhe on kunnossa, talous kohtuullisen hyvin, okei, nyt on krämppää, mutta sitä ruvetaan myöskin hoitamaan. Eli kohtuullinen terveys on äärettömän tärkeä lähtökohta, ja se ei ole vaikea lähtökohta, jos se mieltää sillä tavalla, että näkee, mitkä asiat vielä kantavat minua vaikeassa tilanteessa. No okei, meillä on sitten poromies Oula, josta paliskunta jo näkee, että ei oikein mene hyvin. Lapset on kaukana jossakin etelässä, ei tiedä tuleeko sieltä jatkajaa. Paliskunta alkaa olla hänen huolissaan, hän ei lähde hakemaan apua. Sitä varten tarvitaan niitä paliskuntien yhdyshenkilöitä, jotka tulevat siihen väliin auttajaksi. Tarvitaan työterveyshuoltoa ja niin edelleen, semmoisia apukapuloita, joita löydetään vaikeassa tilanteessa olevan ihmiselle. Koska silloin, kun ihminen alkaa olla umpikujassa, hän on erittäin huono hakemaan itselleen myöskään apua. Eli hyvin tärkeää olisi se, että löytyy kanssaihminen, joka kiskasee mukaan. Täällä tuli silloin aamupäivällä, kun annettiin niitä kunniaosoituksia, aivan riemastuttava, minusta tosi tärkeä kommentti. Se oli se, että kun te kasvatatte sitä jälkipolvea, niin olen törmännyt sen, kun olen kiertänyt Melania täälläkin hankkeiden kautta erilaisissa tilaisuuksissa. Ja aika usein yrittäjät sanovat, että älä ikinä rupea tähän hommaan. Tässä saat aina kiinni ja tämä ei ole taloudellisesti kannattava. Ja sitten kun tulee sukupolvenvaihdosaika, niin sitten tulee hirveän pettyneitä, niin nuoret on mennytkin jonkin muualle. Eli kysymys on myöskin semmoista asenteesta, kasvatuksesta, ilmapiiristä, joka on hyvä nähdä siinä vaiheessa, kun pitkälle tähtää siinä omassa yrityksessä ja sen säilyvyydessä. Se, mikä on havaittu Vesalan ja Vesalan tutkimuksessa, on se, että maatalousyrittäjä myös poroyrittäjän puolella, ehkä tämä yrittäjäidentiteetti on vielä hakusessa. Siellä on isän ja äidin malli, jossa vaan hoidettiin poroja. Ja nyt se on niin kuin tämä yrittäjän lähtökohta hyvin selvästi. Ja siinä yrittäjäksi ryhtyminen ei ole itsestään selvä. Sitä paitsi siinä pitää määritellä itselle, että haluaako olla vaan tavallinen yrittäjä, haluaako olla etupäässä, etukenossa asioita kehittävä, eteenpäin menevä, eli edelläkävijä, haluaako olla toisena ajattelija, miten ymmärtää sopimukset, yrittäjän rooli. Tuo hyvin paljon erityyppisiä lähtökohtia, jonka te olette hyvin konkreettisesti huomannut erilaisten sopimusten ja erilaisten papereiden täyttämisessä. No sitten niitä vaurioittavia tekijöitä. Niin ja sitten vielä. Lähtökohtaisesti se, joka usein unohtuu, on se, että ihmisellä pitää olla harrastuksia. On hyvä tavata niitä muita poroisäntiä, poroemäntiä, mutta olisi hyvä tavata myöskin muiden ammattien edustajia, joten jollakin tavalla suhteuttaisi sen oman ammattinsa ja näkisi, mikä on hyväksi minulle, mitä voisi kehittää eteenpäin. Mutta on sitten tekijöitä, jotka heijastuvat tähän hyvään oloon ja siihen kykyyn ylläpitää omaa terveyttä, omaa hyvää mieltä. Ensinnäkin tätä aluetta on hirveän paljon ohjeistettu ja säännöstelty viimeisten vuosien aikana. On tullut uusia sääntöjä, uusia pykäliä ja kaikkien niiden osaaminen oikeastaan voisi sanoa, että voin taata, että jokainen tekee joskus jonkun virheen ja on pakko myöntää, että niitä virheitä omassa elämässä tulee entistä enemmän vastaan. Teillä on tullut tarkastuksia, tulee elytarkastajia, eläinlääkäreitä ja muita. Ja siinä mielessä voisi sanoa, että vaikka tarkastusten perustehtävä on se, että katsotaan, että se elinkeino toimii erittäin hyvin, niin se kuulostaa aina, tuntuu vähän epämiellyttävältä. Eli toinen ihminen tulee oikeutettuna alueelleni kotitontilleni katsomaan, miten minä hoidan tätä yritystä, niin kukaan meistä ei oikeastaan henkisesti sitä tykkää. Mutta ne ovat osa tätä ammattia. Se on myöskin sitä uutta, joka tähän alalle on tullut. Sitten siellä käy erityyppisiä muita näiden kahden lisäksi. Siellä käy ammatillisen alueen edustajia, MTK-ihmisiä, HAKSin edustajia ja niin edelleen, Melan ihmisiä. Yhteyksiä on aika paljon. Joskus laskeskelin, kun olen useita maatalousyrittäjiä tavannut, että noin 10 erilaista ihmistä vierailee tilalla, riippuen vähän mikä se toimiala on. Ja oikeastaan silloin voisi sanoa, että sitä ulkopuolista kontrollia on yllättävän paljon, koska siellä kuitenkin käydään vaikka
käydään tietyn tehtävän takia. Paperityöt ovat lisääntyneet, erilaisia lomakkeita on pakko oppia täyttämään hurjan paljon. Jotkut yrittäjät ovat sanoneet minulle, että päivä viikossa menee tällä hetkellä paperitöihin. Ja aina on pikkasen sellainen tunne, että onko kaikki paperit täytetty. Tehkää itsellenne sellainen vuosikello, johon te paatte ne pakolliset päivämäärät, johon mennessä jotkut paperit on hoidettava tai jotkut asiat hoidettava, niin se antaa hyvän omantunnon aika pienellä ajalla ja vie stressiä pois. Lainoja joutuu ajoittain ottamaan. Lainojen hoito on sellainen, joka on suomalaisille hyvin perusasia, hyvin syvällä meissä, koska se on, me haluamme hoitaa omia asioitamme. Mutta jos ihminen esimerkiksi masentuu tai ei jaksa sinne työssään, niin silloin ne alkaa olla toisarvoisia asioita. Mä oon tavannut paljon ihmisiä, yrittäjiä, jotka edes avaa kirjettä, joka heille tulee kotiin, jossa saattaa olla joku tiukka päivämäärä, johon mennessä jotakin asioita toimittaa. Ei halua, pelkää, ei jaksa. Aivan saman tekevää. No sitten hirveän tärkeää on se paliskunnan yleinen henki. Täällä nuoret poromiehet kiinnittävät huomiota siihen yhteishenkeen hyvin paljon. Myöskin vanhemmat, joille kiva nähdä se, että siellä otetaan nuoria mukaan päätöksentekoon innostuneena. Sitten nuorten tehtävänä on kritisoida kaikkia sitä, mikä on ennen tehty. Niinhän me kaikilla vuorolla olemme tehneet, että se ei aina tunnu kauhean helpolta ottaa niitä uusia ihmisiä kuvioihin mukaan. Perheessä voi sattua kaikenlaista, onnettomuuksia, sairauksia. Ne kaikki heijastuvat siihen ammatissa jaksamiseen ja siihen hyvään oloon. Erityisen selvästi pitäisi kiinnittää huomiota, tai erityisen suuresti pitäisi kiinnittää huomiota pariskuntien keskinäiseen jaksamiseen, koska lapsista me usein pidämme aika hyvin huolta, mutta se ukko tai akka luotetaan, että se siinä kulkee sivussa automaattisesti. Me ollaan hirveän hämmästyneitä, kun se ilmoittaa, että mä en olekaan enää siinä mukana. Eli parisuhde vaatii koko ajan erityyppistä hoitoa ja sen toisen ihmisen huomaamista. Arvostakaa ammattianne. Te teette sen, mutta joskus voisi sanoa, että se pitäisi olla itsestäänselvä asia, että ollaan ylpeitä siitä omasta ammatista. Huomasitteko muuten, että nuoret poroihmiset eivät enää puhuneet pedoista? Ja hommat on hoidettu siihen mennessä, kun he ovat sitten mukana tässä hommassa aktiivisesti. Se on minusta hieno huomio tavallaan tuossa. Sanotaan, että ihmisen työ parhaimmillaan kuluttaa tasapainoisesti aivoja, aisteja ja lihaksia. Ja varmasti tekee teidän työssä. Se saattaa olla sellainen työ, joka parhaimmillaan vaatii käyttämään näköä, kuulua, tuntoaistia, kaikkea mahdollista, liikuntaa ja sitten myöskin sitä aivotyötä riittävän paljon. Eli työ parhaimmillaan voisi olla poronhoitajan työ, vai pitäisikö nyt puhua sitten poroyrittäjän työstä, eikä ne poronhoitajasta. Tuo näyttely on vaan poronhoitajan tutkintokin vielä, mutta voisiko se olla poroyrittäjän tutkinto. Työn täytyy olla järkevää. Niin kauan kuin te koette, että luonnossa liikkuminen, porojen hoitaminen, kaikki muu on järkevää, niin hyvä on. Tärkeää on kuitenkin myöskin huomata, että itse pitää huolta siitä, että pysyy ajan tasalla ja myös kouluttaa itsensä. Monet asiat muuttuvat hurjaa vauhtia. Siinä mielessä on tärkeää, että seuraa aikaansa ja näkee paitsi niiden lakien, säännösten, kaiken sen muuttumista, niin myöskin mitä eläinten hoidossa tapahtuu uutta. Toivon, että olette ylpeitä töistänne. Jos välillä tulee vähän semmoista työstänne, jos välillä tulee vähän semmoista kompuroimista, niin muistakaa tämmöinen juttu ihan lopuksi. 2 4-vuotiasta juoksi kilpaa, toinen kaatui ja huusi, oottakaa voittajaa. Niin toivon, että te näette sen ammatin voiton ammattina siinä mielessä, että se on arvostettu vanha kunnon ammatti. Kiitos, että kuulitte. Mä juoksin vähän aikataulua kiinni. Mä menen nyt istumaan tuonne ulkopuolelle. Jos joku haluaa mun kanssa tulla puhumaan, niin mä olen siellä loppuajan päivystymässä. Kiitoksia. Kiitos, psykologi Lahti. Kysymykset voi tosin käydä esittämässä hiasta nykäisemällä. Kohta 12 oli tämä. Seuraavaksi kohta 13. Poro- ja turistielo tulevaisuuden Lapissa.
matkailun ja kulttuurin tutkimuksen professori Soile Veijola Lapin yliopistosta, matkailualan tutkimus- ja koulutusinstituutista. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisa poroparlamentin väki ja arvoisa yleisö. Kiitän paliskuntain yhdistystä lämpimästi kutsusta tulla puhumaan perinteikkäässä poroparlamentissanne. Se on ilo ja kunnia. Kuten otsikkoni kertoo, kytken puheenvuorossani Lapin poroelon ja turistielon tulevaisuudet yhteen. Ensinnäkin siksi, että kumpaakin on välttämätöntä miettiä tulevaisuuden näkökulmasta ennen kuin se on liian myöhäistä. Toiseksi siksi, että niistä ei kannata puhua vain eri konferensseissa, eri ihmisten kesken, sillä niillä on sekä yhteisiä intressejä että yhteisiä uhkia, ja ne myös riippuvat toisistaan monellakin tapaa. Lapin tulevaisuuden kannalta molemmat ovat tärkeitä, ja voi kysyä, selviääkö Lappi jatkossa ilman niitä, tai selviävätkö ne ilman toisiaan. Tai jos selviävät, mitä tulevaisuudelta silloin puuttuisi. Poronhoidostahan minä en tiedä mitään muuta kuin mitä olen kirjoista lukenut ja lehdistä ja Siidassa eräältä oppaalta, entiseltä opiskelijaltamme, kuullut ja nyt olen vähän päivittänyt osaamistani tämän päivän aikana. Matkailusta tiedän vähän enemmän, mutta olen matkailuilmiön tutkija, en matkailualan edustaja tai edistäjä tai markkinoija. Toki edustajien, edistäjien ja markkinoijien kanssa jaan useita tavoitteita. Pyrin työssäni siihen, että Lapissa matkailtaisiin tulevaisuudessakin. Että ala toisi työmotivaatiota ja työhyvinvointia ylläpitäviä, yhteiskunnallisesti arvostettuja ja pysyviä työpaikkoja Lappiin. Että ala tukisi eri tavoin muita toimialoja, niin kaupan, kulttuurin, liikunnan, hyvinvoinnin kuin perinteisten elinkeinojenkin saroilla. Että ala rikastuttaisi omalta osaltaan kaikkien paikallisten asukkaiden vapaa-ajan viettomahdollisuuksia ja tutustuttaisi heidät kotiseutuunsa uuteen tai vanhaan ja opettaisi arvostamaan sitä. Että ala, matkailuala houkuttelisi kansainvälisiä matkailijoita tuomaan maallemme vientiin rinnastettavia tuloja. Ja että se vahvistaisi paikan identiteettiä, siis Lapin identiteettiä, ja kertoisi Lapista kiinnostavalla tavalla maailmalle. Mutta en usko, että kaikki tämä seuraa yksinomaan vuodepaikkojen lukumäärän kasvattamisesta. Kasvattamisen kohteeksi sopisi pikemminkin ymmärryksen lisääminen matkailun merkityksistä, vaikutuksista ja mahdollisuuksista tulevaisuuden maailmassa, joka näyttää hyvin toisenlaiselta kuin nykyinen. Kaikista ilmeisin poroelon anti turistielolle on tietysti se, että poro on Lapin symboli, kuten on todettu tänään. Se on symboli, johon matkailun markkinointi nojaa joulupukin ohella, ja joulupukkikin nojaa poroon päätoimessaan lahjojen kuljettamisessa. Vaikka poro on Lapin symboli nimenomaan yksikössä, tiedämme, ettei sellaista asiaa kuin yksi poro oikeastaan ole olemassakaan. Esimerkiksi englanninkielessä ei sanaa reindeer voi taivuttaa erikseen monikkoon lisäämällä loppuun S-kirjaimen. Sana on jo valmiiksi monikko. Partioiden ja tokkien sijasta matkailu ja maakunta kuitenkin käyttävät yhtä poroa imagon rakennuksessaan erottaakseen Lapin muista maailman paikoista, niistä, joissa vaakunan eläimenä on vaikka strutsi, kiivi tai jääkarhu. Eläimet symboloivat maita siinä, missä maamerkitkin, tornit, sillat ja vuoret. Matkailu pelaa näillä symboleilla ja niiden merkityksillä, mielellään positiivisilla merkityksillä, ja siksi matkailussa yksittäinen ja fiktiivinenkin, vaikkapa piirretty poro, tekee töitä maakunnan eteen. Mutta myös turistielo antaa asioita poroelolle. Se tapahtuu työn ja työn muutoksen kautta. Tästä kerron mielelläni konkreettisen ja tuoreen esimerkin. Kuulin alkukeväästä Rotarilounaalla paliskuntain yhdistyksen viestintä- ja hankesuunnittelija Tuomi-Tuulia Ervastin pitämän esitelmän yhdistyksestä ja poronhoidon tulevaisuudesta. Hän näytti heti alkuun myös paliskuntain yhdistyksen teettämän hienon esittelyvideon.
Olin niin vaikuttunut videosta ja Tuomituulian luontevasta ja hyvin jäsennellystä esityksestä, että kutsuin hänet saman tien vierailijaksi englanninkieliselle kurssilleni, jossa pohdimme matkailua yhteiskunta- ja kulttuurin tutkimuksen avulla eri maalaisten opiskelijoiden kanssa. Tilasin Tuomituulialta ammatillisen elämäkerran, mikä on kokemukseni mukaan pedagogisesti toimiva tapa esitellä erilaisia toimialoja ja työmaita opiskelijoille tai kenelle tahansa. Sillä se mahdollistaa samaistumisen kertomuksen päähenkilöön ja auttaa kuvittelemaan omaa toivetyötä. Ajattelin, että ulkomailla vuosikausia opiskellut nuori kuusamolaisnainen, joka on jo lapsena tutustunut poronhoitoon kotonaan, palannut Lappiin ja saanut viestintään liittyvän nykyaikaisen työpaikan paliskuntain yhdistyksestä, inspiroisi muitakin lappilaisia nuoria näkemään mahdollisuuksia oman kokemuksen ja koulutuksen yhdistämisessä tulevissa töissään. Ja näin kävikin. Opiskelijapalaute oli hyvin positiivista. Tarinan opetus tässä tilaisuudessa olkoon se, että jos koulutetut naiset palaavat tai muuttavat Lappiin ja antavat nykyajan globaalisoituneessa työelämässä välttämättömät perinteiset naistaitonsa, kielitaidon, vuorovaikutustaidot, viestintätaidot, esteettiset taidot, kulttuuriosaamisen, argumentointitaidon, siis kaiken tämän, jota naisten oletetaan osaavan luonnostaan, eikä sitä tarvitse heille välttämättä erikseen maksaa tai antaa palkankorotusta sen takia. Jos he antavat taitonsa arktisten alueiden elinvoimaisuuden edistämiseen, se tietää hyvää sekä poronhoidolle että matkailulle, jotka kumpikin tarvitsevat puhdasta luontoa ja puhtaan luonnon imagoa. Luontohan ei tarkoita työnteon maisemana enää pelkästään siellä kulkemisen ja toimimisen elinehtotaitoja, vaan myös kykyä viestiä ulkopuolisille sanoin, kuvin, tarinoin, elokuvin, tapahtumin ja tuottein siitä ja sen merkityksistä maailman ihmisille ja maapallolle. Poroelo taipuu siis monenlaisiksi tulevaisuuden ammateiksi. On sisätöitä ja ulkotöitä, käsityötä ja liikkumista luonnossa, on sosiaalisia maailmoja ja fyysisiä ympäristöjä. Kaikissa näissä on kyse hoitamisen ja huolenpitämisen taidosta. Puhutaanhan koko elinkeinosta nimellä poronhoito. En haluaisi kyllä, että se olisi poroyrittäjyys saman tien, mutta täytyy vielä keskustella Pirkon kanssa. Hoiva ei ole vain naisten oletettu luonnollinen ominaisuus, vaan se on taitoa ja työtä. Myös matkailutöissä on välttämätöntä sekoittaa nais- ja miestaitoja, näitä perinteisiä. Luontomatkailussa etenkin on osattava ruokkia, pukea, kuljettaa, opastaa, opettaa, turvata, viihdyttää ja ryhmäyttää matkailijat. Mieluiten heidän omalla kielellään tai vähintäänkin ymmärtäen, miten heidän kulttuurissaan suhtaudutaan vaikkapa hiljaisuuteen, metsään, kohteliaisuuksiin tai alastomuuteen saunassa. Olennaista on osata lukea luontoa, maastoa ja säätä, mutta myös ihmismieltä ja sosiaalisia ryhmiä. Kolmas asia poro- ja turistielossa, jonka haluankin tänään nostaa esille poron symboliarvon ja naisten ja miesten yhteisen työmaiseman ohella, on talous. Olette varmaan huomanneet, että matkailua ja poronhoitoa, kuten kaikkea muutakin, arvioidaan Lapin ja Suomen kilpailukyvyn kannalta, niiden tuottavuuden, tehokkuuden ja työllistävyyden näkökulmista. Kun seuraa uutisointia kaavailluista miljoona hankkeista arktisille alueille ja pohjoiseen, siis kaivoksista ja öljynporauksesta, syntyy vaikutelma, että perinteistä luonnonehdoilla tapahtuvaa elämäntapaa yritetään jättää taakse nykyaikaistamisen ja eteenpäin katsomisen nimissä. Mutta itse asiassa se, mistä tapaamme puhua eteenpäin katsomisena, onkin usein taaksepäin katsomista. Se on eilisen uskoa eilisen keinoihin kehittää yhteiskuntaa. Suomessa eletään ikään kuin olisimme edelleen ensimmäisen modernisaation eli teollistumisen vaiheessa, siis pystyttämässä tehtaita ja maksimoimassa työn tuottavuutta standardoimalla ja osittamalla työnteon vaiheet liukuhihnalle sopiviksi. Siis kenen tahansa tehtäväksi halvimmalla mahdollisella tavalla tuntitöinä, ilman ymmärrystä työn kokonaisuudesta ja vaikutuksista. Pyrimme muuttamaan käsityöammatteja, vuoden kiertoa seuraavia luontaiselinkeinoja ja riippumatonta tutkimusta harjoittavaa yliopistolaitosta
teolliseksi, määrälliseksi ja kaupalliseksi tuotannoksi, huomioimatta, että ensinnäkään ne eivät sellaiseksi taivu ja toiseksi, että tulossa on jo toisenlainen taloudellisen arvonlisäyksen aika, johon kannattaisi pikimmiten orientoitua. Kuten tuoreessa työ- ja elinkeinoministeriön MTI:ltä tilaamassa Suomen matkailun tulevaisuusnäkymät raportissa ja vaikkapa Mastercard-yhtiön tuoreessa selvityksessä siitä, mihin ihmiset nykyään kuluttavat rahansa, todetaan, ovat yhä useammat ihmiset aineellisen elintasonsa nostamistavoitteiden sijasta kiinnostuneempia vastapainon löytämisestä materialismille. He ovat kiinnostuneita vauhdin hidastamisesta, hyvistä ihmissuhteista, elämyksistä tässä ja nyt, kestävästä elämäntavasta, jonka avulla maapallo säilyy asuttavana tulevaisuudessakin. Lappi, perinteisenä Luppo-Suomena, Nipo-Suomen vastakohtana, kuten Janne Seppänen on aikoinaan muotoillut, hyötyy tästä, mikäli se ottaa asian tosissaan. Uskaltaudunkin väittämään, että maailma on hipsteröitymässä. Aitoja vanhan ajan arvoja ja tietoisuutta globaaleista kysymyksistä nostetaan vintage-tyylillä esille osana arkista elämäntapaa ja myös matkustuskulttuuria. Ja tällä asenteella tuotetaan taloudellista arvoa kierrättämällä asennetta erilaisten teknologioiden, kulttuuripalvelujen, ruokakulttuurin, aineettomien ja aineellisten palvelujen muotoilun avulla liiketoiminnaksi. Kulttuuri ja merkitys taloudessa, jossa elämme nykyään ja tulevaisuudessa etenkin. Teknologiset ja sosiaaliset innovaatiot pyörittävät taloutta, eivät niinkään rekkarallit. No, koko maailma ei tietenkään hipsteröidy samassa tahdissa, eikä iPhoneista ole juuri apua poroerotuksessa, mutta verrattuna matkailun kulutuskulttuurin aiempiin vaiheisiin, etenkin länsimaissa, ajat ovat muuttuneet, eikä perinteinen ökyluksus matkailussakaan vetoa esimerkiksi matkailun edistämiskeskuksen, eli MEKin, tärkeimmäksi Suomen matkailun kohderyhmäksi nostamiin moderneihin humanisteihin. Jos ihmisille tarjotaan fyysisiä ja henkisiä hyvinvointipalveluja ja elämyksiä puhtaassa ja turvallisessa luontoympäristössä tai elävässä ja luovassa kulttuuriympäristössä, ja välillä yhdistelläänkin näitä, kuten vaikkapa Luosto Classic-tapahtumassa tai ensi viikon hiljaisuusfestivaalilla Kaukosessa, silloin kääntyvät elvyttävät aistiympäristöt pikkuhiljaa maineen kirjessä myös liiketoiminnaksi ja työpaikoiksi. Näin ollen sekä poroelo että turistielo tarvitsevat luonnonmaisemaa, rakentamatonta maisemaa, tiettymiä taipaleita, puhdasta ilmaa, alueita, joilla kuuluu vain luonnon ääniä, sekä ihmisiä, jotka tuntevat tunturit ja seudut ja pystyvät kulkemaan maastossa jokaisena vuoden aikana ja joka säällä turvallisesti ja eksymättä, tai jos eksyvät, lähtevät kotiin. Erottuakseen maailman muista paikoista matkakohteena Lappi tarvitsee perinteistä imagoaan, jossa korostuvat puhdas luonto, poronhoito ja kiireettömämpi elämä. Poronliha ja marjat on miellettävä terveellisiksi ja saastettomiksi, joet ja järvet uimakelpoisiksi, saunaan kannettava vesi pesuvesikelpoiseksi ja lähdevesi juotavaksi. Poroelo ja turistielo tarvitsevat ekologisesti ja eettisesti kestävän profiilin menestyäkseen maailmanmarkkinoilla, joilla puhtaasta luonnosta ja puhtaasta ravinnosta on tulossa niukasti saatavilla olevia luksustuotteita. Jostain merkillistä syystä tätä tosiasiaa ei kuitenkaan saada mukaan taloudellisen menestyksen tai kilpailukyvyn mittareihin. Kuten tiedämme, bruttokansantuotetta syntyy ihan mistä tahansa työstä, olipa se turhaa, vahingollista tai lyhytnäköistä, vaikkapa huonosti hoidetulla kaivoksella tapahtuva saastuneen maan ja maaperän puhdistusyrityksiä tai huolimatonta rakentamista. Bruttokansantuote ei huomioi palkatonta kotityötä, lahjataloutta, vapaaehtoistyötä, luonnon ilmaishyödykkeitä, ilmaa, vettä, maata, luonnon kulumisen aiheuttamia menetyksiä eikä omaisuuden arvon menetyksiä. Siitä huolimatta Lapin luontomaisema tekee työtä yötä päivää poroelinkeinolle ja matkailualalle. Maisema on siis koko ajan töissä, mutta sillä ei ole työnantajaa eikä erillistä työntekijää, eikä sille makseta palkkaa. Siksi sitä kohdellaan kuin mitä tahansa ilmaishyödykettä taloudellisesti arvottomana, ellei joku luovuta sitä tuotantovoimien käyttöön.
Myös ihmiset, jotka kulkevat maisemassa, mutta eivät jätä siihen pysyviä jälkiä, lukuun ottamatta polkuja, laavuja, erotusaitoja ja teltan painaumia, tekevät työtä poro- ja turistielon eteen. Ne siis, jotka eivät rakenna kaivosta tai hotellia keskelle luonnonkaunista paikkaa, ne vasta ahkeria ovatkin. Valitettavasti tätä työtä, silleen jättämistä, suojelemista, säästämistä, arvostamista, ymmärtämistä ja rakastamista, ei huomioida niissä laskuopeissa, joilla esimerkiksi elinkeinoelämän tutkimuslaitoksen ETLAn toimitusjohtaja Vesa Vihriälä perusteli Suomen putoamista kelkasta mitattaessa ostovoimalla korjattua bruttokansantuotetta Helsingin Sanomissa 29. päivä toukokuuta. Vihriälän mukaan poliitikkojen tärkein tehtävä on varmistaa, että yrityksillä on tasa-arvoinen pelikenttä kilpailulle. Maisema ei siis ole kotiseutu, eikä palkinen, eikä yhteismaa, vaan se on pelikenttä, jolla pelataan vain rahasta ja lisenssin saavat vain kasvuyritykset. Kuinkahan keskiössä tulevaisuuden skenaarioissa ovatkaan pienet 0,7 henkilötyövuodella toimivat matkailuyritykset, esimerkiksi sivutoimiset porotilamatkailun harjoittajat. Yli 90% Suomen 27 000 matkailuyrityksestä on nimittäin pieniä mikroyrityksiä. Lapissa otetaan eri vuoden aikoina elanto eri asioista. Matkailuun liittyvä vieraanvaraisuustyö on osa lukuisista pienistä tulovirroista, mikä sopii perinteiseen tapaan elää Lapissa, kuten MTI:n johtaja Juhan Edelheim on muistuttanut. Bruttokansantuotteeseen perustuva aluepolitiikka ei lupaa poroja turistialoille hääviä tulevaisuutta. Kummastakin juuritaan parhaillaan pois elämäntavallisuutta ja itsensä ja perheensä työllistämistä itselleen ja luonnolle sopivina aikoina. Kummankin on yritettävä tehdä itsestään teollisuutta, voidakseen pärjätä teollisten alojen kanssa kisassa, jonka säännöt sanelee globaali markkinatalous. Yhteenvetona toteaisin seuraavaa. Poro ja turisti ovat Lapin symbolit. Poroelon ja turistielon kannalta yhtä poroa tai yhtä turistia ei ole olemassakaan. Tarvitaan riittävän paljon poroja ja turistia, jotta näiden avulla voi hankkia elannon vuoden ympäri. Mutta jos poroja ja turisteja on liikaa, ne tuhoavat maiseman ja elinkeinojen maineen. Kumpikin ala on myös erittäin työvoimaintensiivistä. Jokainen poro ja jokainen turisti on pidettävä hengissä sesonkien yli, paitsi tietysti teurasporot. Turistikin pitäisi saada palaamaan Lappiin, eikä ottaa häneltä vain rahoja pois kertakäyttöelämyksillä. Myös naiset pitää saada palaamaan Lappiin. Poroelo perustuu saamelaisalueilla jutaamiseen, liikkumiseen ja kulkemiseen. Monesti mietin, miksei turistielokin voisi nojata jutaamiseen. Miksi eivät turistien asumukset voisi olla liikuteltavia, koottavia ja varusteltavissa tarpeen mukaan? Miksi matkailukohteen pitää olla mahdollisimman massiivisesti rakennettu hiihtokeskus, eikä mahdollisimman jännittäväksi rakennettu ja hyvin organisoitu tapahtuma? Eli hyvä syy kokoontua yhteen ja kokea elämys yhdessä ja ekoluksusta edustavin majoitustavoin. Tapahtumat voivat liikkua, ihmiset seuraavat sirkusteltoja aina. He haluavat olla osa sirkusta, kanssatuottajia, olipa kyse kulttuuri- tai liikuntaharrastuksesta tai näiden yhdistelmästä. Lapin tulevaisuuden kannalta on olennaista nähdä kumpikin elinkeino, matkailu ja poronhoito osana pohjoista maisemaa, luontosuhdetta ja merkitysten maailmaa, jonka avulla Lapissa on mahdollista ryhtyä vastustamaan ilmastonmuutosta eikä kiihdyttämään sitä, ja jonka avulla poronhoito ja matkailu voivat elää rinnakkain toistensa kanssa, kaivosten ja metsätalouden sopeutuessa niihin, eikä toisinpäin. Sen pituinen se. Kiitos. Kiitos professori Veijala. Ei taida kaivata kysymyksiä. Jatketaan eteenpäin. Seuraava kohta, numero 14, keittiömestari Tero Mäntykangas Lapland Hotelsista on sitä mieltä, että poro on parasta. Ole hyvä.
Okei, oikein hyvää päivää munkin puolesta. Mä katsoin, että kun tänne tulin, niin pari kaljapulloa oli vaan tuossa pihalla, että ei ole vielä niin juhlat alakannut. Se oli vitsi. Mukava, kun on päässyt täällä kertoa vähän omaa näkökulmaa tästä porohommasta kautta porona raaka-aineena. Nämä on mun mielipiteitä, joku voi olla eri mieltä asioista. Mä oon ollut Lapranotessa nyt 16 vuotta töissä ja aika pitkän pätkän sitten sieltä alkujen alusta, miten poroa ollaan lähdetty viemään maailmalle, ja, tai ei välttämättä maailmalle, mutta Suomeen. Ja siellä nähnyt sen, ja tosiaan Lapran Hotels on mun palkanmaksaja ja se, kenen lippua mä kannan, ja Tero Mäntuinas tosiaan nimeltään. Silloin kun alettiin tähän hommaan, niin tärkeä kuin se raaka-aineena meille onkin ja niin hieno, niin se, että silloinhan se oli vähän vaikeampaa se, että kuinka paljon meillä on kehittynyt tämä pientuottaja ja sitten isot talot joutunut vähän niin kuin ottaa itseä niskasta kiinni, että mitä se tavara tarvii meille olla, kun meitä on aika vaikea kusettaa tänä päivänä. Että jos sieltä ei tule sitä oikeaa tavaraa, mitä me halutaan, niin se kyllä sitten jossakin määrin varmaan tulee aina näkymään. Silloinhan se on, tässä on varmaan yksi muutamia nimiä, joita mainitsen, niin Juotasmien Pentti varmaan yksi semmoinen henkilö, joka on niin kuin vienyt sitä pientuottajapuolta aika paljon eteenpäin. Ja tosiaan meille ne pakkauskoot, raaka-aineen laatu, tieto, mistä se tavara tulee, niin ne on älyttömän tärkeitä jo sen takia, että tänä päivänä ravintoloissa niin mehän myydään tarinoita ja mielikuvia. Sehän on ihan saletti, että kun me kirjoitetaan tai ruokalistalle kirjoitetaan se poro, mistä se tulee, tai poromiehen nimi, niin se on heti myyvempi. Entäkö se, että se lukee pelkästään, että poron filettä. Niin siitä ollaan menty hurja askel kyllä eteenpäin, että siinä olette tehnyt hyvää työtä ne poromiehet ja poromiehien emännät, jotka siihen hommaan on uskonut ja alkanut. Ja tämä kaikkihan on kuitenkin sitä uskosta ja ylpeydestä kiinni. Sitten kun sitä eteenpäin mennään nyt, ja itse tuolla pyörii etelän päässä aika paljon, 3 vuotta sieltä huomenta Suomessa tein pääasiassa poroa, toki myös muitakin lappilaisia raaka-aineita. Meillä on täällä yksi maailman puhtaimmista ilmoista ja vesistä, niin kyllä meidän pitää olla niin kuin rintarottingilla ja ei tarvitse yhtään niin kuin mennä mihinkään suojakilven taakse. Että itse kun sinne meni, niin musta se oli hieno huomata, että kuin meidät niin kuin täältä pohjoista, kun mennään sinne ja puhutaan miesiä ja meillä on kylmä, pimiä ja nälkä, niin ne oikeasti tykkää meistä. Ei siellä tarvi yhtään, että no anteeksi, että millä mä pääsen täältä pois. En mäkään millään metroilla tai ratikolla kulkenut, mä menin taksilla. En varmaan olisi löytänytkään sinne, mutta pikkuhiljaa kaikkein kasvaa. Tosiaan sinnekö meni, niin totta kai se on aina mukava täältä. Me ollaan kuitenkin, meitä pidetään vähän lepposimpina ihmisenä. Ja sitten kun meni sinne, niin aina lateelle ynnä muita vei poroa. Niin kyllä ne vaan piettää sitä semmoisena niin hienona tuotteena ja raaka-aineena. Ja sitten kun ne ei vielä tietenkään siellä etelässä saa sitä niin paljon, mitä meillä täällä on mahdollisuus täällä pohjassa saada. Ja nyt tietenkin se on mennyt jo sinne päin, niin sinnekin hyvänä tuotteena. Ja sitten isot talot on voimakkaasti mukana etelän noissa ostoskeskuksissa kautta isoissa marketeissa, niin kyllä sekin laatu alkaa olemaan jo semmoinen, mitä me halutaan. Mutta vielä enemmän mä painotan sitä, että meidän tärkeä pointti on se, että me saadaan sitä luottamusta teihin, kenen kanssa me tehdään töitä. Ikävintä tänä vuonna on ollut, että se poronliha on loppunut kesken. Mä uskon ja toivon, että ketä ihmisiä täällä onkin, niin se on, meillä loppuu jo tammi-helmikuussa hyvä poronliha. Ja me kuitenkin myydään sitä 20 000 kiloa, meillä on 250 000 majoittujaa, niin te tiedätte, mitä ne haluaa syödä. Meillä sitten joutaa myymään, ei joota, niin se vaikuttaa myös siihen meidän palveluja laatuun, että ei ne tänne tule mitään brasilialaista härkää syömään, vaan ne tarvii sitä poroa, niin sen takia niin kuin aikaisemmin olen maininnutkin tuolla, että se petohomma, niin meilläkin loppuu kohta leipä sitten, jos niitä ei saada kuntoon. On siinä toki muitakin asioita, ja mä ymmärrän kaikkien puolen, mutta se, että jos sieltä alkaa pieniltä lähteä elinkeino, niin silloin kyllä pitää katsoa niin kuin peiliin, että missä mättää. Kesäksi
niin noloa se on sanoakin, mutta Lapland Hotelsilla ei ole poronkäristystä myynnissä, koska me ei saa olla tarpeeksi hyvää laatua, niin en tiedä, kelle tässä pitäisi kirjoittaa, että mille nyt aletaan, että tervetuloa sitten vaan Lappiin, niin syökää jotakin muuta kuin poronkäristystä, että on se vähän haikea mieli, että se menee sen syyskuun loppuun, terve Mikko, niin se menee sinne, mikä on sitten aika surullista hommaa, mutta näillä mennään ja katsotaan, että mitä keksitään. Totta kai me sitten lähdetään hakemaan muita raaka-aineita siihen tilalle, poronkäristyksen tilalle. Mutta se, että siinä itsessään raaka-aineessa sitä ei missään nimessä ei kannata, eikä tarvitse lähteä viemään minnekään ulkomaille, koska se, että sitä ei riitä meillekään, että sen saa kaikki unohtaa. Niin kuin silloin aikoinaan Huomenta Suomessa oli vieraana muutama etelän ministeri, niin sanoi, että joo, että se on hyvä, kun sitä vie ulkomaille, niin eihän se tehnyt mistään mitään, kun ei sitä edes kannata vie ulkomaille, kun se ei riitä meille täällä Suomessa. Niin se, että se on niin hieno raaka-aine ja niin mahtavan makuinen, terveellinen, helposti valmistettava, ja sitten se, että siitä tehdään vähän semmoinen eksoottinen tuote. Ulkomaalaiset sitä haluaa, japanilaiset, venäläiset, kaikki sitä kyllä tykkää niin paljon, että kyllä sitä tarvii olla myynnissä. Nykypäivän trendihan on mennyt aika pitkälle siihen, niin kuin varmaan moni tietää, että niitä fileenpätkiä voi vielä olla sillä pakasteessa, mutta yksi mitä itsekin on syyllistynyt siihen, niin kuin meillä, että joka vuosi pannaan vaan 50 senttiä tai euro lisää, että kyllä ne turistit maksaa, mutta eipä ne enää maksa. Meidän pitää silloin katsoa niin kuin tavallaan itseämme peiliin, että niin kuin nyt ollaan tehty, me lähdetään hakemaan halvempia ruhonosia, että me saadaan se poroannos mahdollisimman halvaksi siihen ruokalistalle, että niitä on hyvä sitten. Meillä on viikko asukkaita, ne tulee eka päivänä syömään, ne huomaa, että hei, mä sain 22 euron poropadan, tullaan huomenakin tänne, eihän tää Lappi mikään kallis on. Tosi paljon kuulin tuolla etelän päästä sitä, että ei me tulla siihen, kun se on kallis, niin myös meidän tehtävä on katsoa sitä, että mitä me voidaan sille asialle tehdä, että sitä ei, niin kuin, ei hinnoitella itseämme liian pitkäksi. Eli halvemmat ruho-osat, maksat, potkat, just äsken puhuttiin tuolla seinien tuolla puoleen, että poron kuvenliha tai joku muu tämmöinen, että me saadaan hyödynnettyä mahdollisimman paljon. Että se fileet, ne on hyvä asia, mutta niiden hinta nousee sitten jo niin kovaksi, että kannattaako meidän välttämättä niitä lähteä viljelee hirveän paljon. Mutta tosiaan se kaikki vaikuttaa kaikkeen. Itse on paljon esillä ja varmaan eniten vien sitä poron sanomaa tuonne etelään ja pojat soittelee mulle, että mistä saa hyvää poronlihaa. Se on hyvä, että on tullut semmoisia kanavia ja sitten ystävystytty jo sinne, että mistä saa, on se sitten kunkkurapu tai muita riekkoja, mitä täällä Lapissa on, että se on niin kuin hieno asia. Pro-palkintoja on tullut ja kaikkia tämmöistä. Mä en niin kuin niistä mitenkään hirveitä meteliä pidä, vaikka kuvan laitoin tuonne, että näin on käynyt, mutta se, että siihen vaikuttaa niin moni asia, on hyvä työnantaja ja varsinkin se, että jokainen meistä tietää, että kuinka tärkeä se oma henkilökunta on siellä omassa ravintolassa tai työpaikalla, koska nehän se on kaiken A ja O, niin se, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, mitä me ei tehdä tällä, ei varmastikaan yksin, että mulla on hyvä porukka töissä ja sitä kautta on tullut vähän, niin kuin päästy tuonne vähän isommille areenoille, mutta että se vaan teki tiedätte sen, että mikä siinä teidän vieressä on ne työntekijät, niiden kanssa pelataan sitä. Samalla lailla, mitä mä ehkä olen vähän huomannut, että nyt varmaan ne pienet ja isot voi ehkä olla samalla, jopa samalla rivillä täällä, ettei ole enää mitään kauheita kismaa keskenään. Sama se on meillä tuolla ravintolapuolella, että jos me kehitetään muutamien toimijoiden kanssa joku porotuote, niin totta kai me voidaan sitä myyä muuallekin. Tai joku resepti, niin miksi me pidetään sitä itsellä täällä, että en näytä sulle, en näytä, kokeile itse tehdä se, et sä osaa. Sehän auttaa meitä kaikkia. Sehän tuo kaikkia, niin koko Lappia tuo paremmaksi, jos me vaan annetaan koko ajan muille tai lainataan raaka-aineita. Mä en niin kuin semmoista, ehkä sitä on sen verran välillä saanut turpaakin, että sitä on niin kuin tullut sitten opittua, että mitä sitä kerran täällä ollaan ja jaetaan tietoa ja tehdään sitä yhdessä, koska niinhän se varmaan on, että sitä kautta se menee eteenpäin.
Mikä meillä on aikataulu? Otetaanko kiinni? Joo. Joo, ja mutta tosiaan se eniten se petoasia tässä varmaan on se mielenkiintoisin aihe. Te tiedätte siitä, mä en ala lukuja purkaan. Täällä varmaan on ihmisiä, jotka sen tietää paremmin kuin minä, ja en lähde niitä sen koommin tarkasteleen. Mutta että se on se, mikä meikäläistä ainakin itseä ja varmaan kaikkia, joilla on ravintola tai jotka tuo vieraita syömään, että jos se alkaa loppua, taas sitä silloin syksyllä saa, mutta tämä aika, niin varmaan kannattaa miettiä, että onko sille jotain tehtävissä. Tuossa noita takanoita kuvia, otin ihan huikseen tuommoisen pikku pätkän, niin on jotakin muutakin katsottavaa kuin meikäläinen, niin se, että se on tuosta matkan varrelta, on käyty poroerotuksissa, ollaan kehitelty tuotteita, ja porokirjaa, kaikkea muuta, että niin hieno tuote, kun se onkin, niin me tosiaan saadaan olla ylpeitä siitä, pidetään siitä vaan niin kuin huoli porukassa, ettei se lopu. Minä kiitän, lähden kohti Kilpisjärviä, meillä aukeaa huomenna hotelli Kilpis, ja otin sukset mukaan, sillä pääsee hiihtää. Kiitoksia. Kiitos keittiömestari Mäntykangas. Kohta 14 käsitelty. Kohta 15. Miksi Armani ja Louis Vuitton ovat kiinnostuneita poronahasta? Sen kertoo meille yrittäjä Karita Pönttiö Ahlskogin nahkatehtaalta. Hyvää päivää, kuuluuko vähän liian kilujaa? Hyvää päivää, poromiehet ja naiset. Minä olen tosiaan Karita Pöntiö ja toimin 7. vuotta yrittäjänä Ahlskogin nahkatehtaalla. Ensimmäiseksi pitää kiittää, että ollaan saatu tulla tänne puhumaan. Tämä on minulle ja meidän yritykselle tosi iso kunnia asia. Ahlskogin nahkatehtaalla on pitkät perinteet. Oikeastaan toiminta alkoi jo 20-luvulla, jolloin Hugo Ahlskog rupesi tekemään tuolla Kokkolassa nahkakintaita. 50-luvulla rakennettiin tämä meidän nykyisen tehtaan ensimmäinen osa tuonne Kruunupyyn kylälle. Eli ollaan tuolla isommassa mittakaavassa niin Oulu ja Vaasan puolivälissä. Kokkola on lähin kaupunki, 15 kilometriä Kokkolasta. Tänä päivänä tuo Ahlskogin perheyritys on vaan pienellä osuella nahkatehtaassa omistajana. Minä olen omistajana ja sitten mulla on yhtiökumppaneena isä ja poika Ilkka ja Mikko Uusitalo, ja Mikko Uusitalo onkin täällä tänään paikalla myöskin. Ja poronahkojen kanssa niin meillä on töitä tehty oikeastaan 90-luvun alusta saakka. Silloin tällä meidän toimialalla, niin kuin varmasti monella muullakin, niin tuli
tuli aika haasteellisiakin paikkoja, markkinatilanteet ja kilpailutilanteet muuttui ja piti lähteä hakemaan uutta ja erikoisempaa materiaalia. Ja niinpä tosiaan ruvettiinkin sitten kehittelemään tätä poron nahkaa. Ja useita vuosia on kehitystyötä tehty sen eteen. Vuosikymmenten aikana useita kertoja on ollut ihan kansainvälisillä alan messuilla. Meillä tietysti poronhat mukana ja pikkuhiljaa sitä työtä on tehty. Toki pitää sanoa, että ihan tuonne 2000-luvun alkupuolelle saakka niin Ahlskogin päämateriaali oli lammas. Eli lampaan nahkaa tehtiin. Että nyt vasta sitten viime vuosina niin tämä poronahka on noussut ihan meidän pääraaka-aineeksi. Itse kun tulin taloon 2008 keväällä, niin heti koin, että paljon entistä rivakammin pitää tätä aivan mielettömän upeata materiaalia markkinoida ja viiä tuonne asiakkaille, että oikeastaan ne ensimmäiset vuodet niin tulikin semmoista 70-80 matkapäivää vuodessa ja myös täällä kotimaassa koettiin, että ihan liian harva tiesi, että poron taljasta jalostuu näin mieletön materiaali, että me sitten kovasti saatiinkin juttuja tästä poronnahasta lehtiin, että kotimaassa useat naistenlehdet on tehnyt tässä vuosien aikana juttua ja kauppalehti Optiossa ollaan oltu ja monessa lehdessä. Ja ehkä sitten hienoimpana niin 2011 vuonna tekstiili- ja vaatetusteollisuus palkitti meidät tämmöisellä vuoden suomalainen muotiteko-palkinnolla. Eli siinä palkitaan yritys tai toimija, joka on tehnyt positiivisia asioita suomalaisen muodin ja muotiteollisuuden eteen. Mainittakoon, että Marimekko oli esimerkiksi siinä samassa kilpailussa silloin mukana. No, miksi nämä huippumuotitalot on sitten kiinnostuneita tästä poronnahasta? Oikeastaan on niin kuin kaksi pääasiaa. Ensimmäinen on tietysti se, että oikeasti ne laadulliset ominaisuudet tässä poronnahassa on aivan huippuluokkaa. Eli vuodat on luonnollisesti jo tosi ohuita, kevyitä. Poronnahka on ihan uskomattoman pehmeää. Toki meilläkin on aika paljon siinä sanomista ja tekemistä ja osaamista pelissä, mutta erityisesti niin kuin nahkavaatteisiin, niin tämä on aivan mielettömän upea materiaali. Ja vaikka poronnahka on ohutta, erityisesti tietysti nuo vasannahat jo luonnostaan, ja vaikka me vielä niitä vähän lisää ohennetaankin, niin poronnahka on silti tosi kestävää. Et jos vertaa vaikka hienoimpiin lammasnahkoihin, niin repimislujuus tässä poronnahassa on ihan eri luokkaa. Eli tosiaan ensimmäinen ja tärkeä asia on tämän niin kuin kiinnostavuuden kannalta on se, että nämä tämmöiset, voisiko sanoa, tekniset ominaisuudet on huippuluokkaa. Muuten ei auta mennä kolkuttelemaan Armanien oville. Toinen asia sitten, mikä on kuitenkin ehkä vielä tärkeämpi, niin on sitten kaikki se, mikä liittyy oikeastaan siihen teidän työhön. Tämä poronnahan eksoottisuus, sitä on vain tietty määrä vuodessa saatavilla. Se on niin kuin meidän suomalaisten vuosikerta viini. Tänä vuonna tulee X määrä takkeja. Toki myös sitten kaikki, mikä liittyy tähän poronnahan ekologisuuteen ja eettisyyteen. Oikeastaan koko se tarina, mikä liittyy tähän poronhoitoon ja porotalouteen, se teidän arkinen työ,
nehän on niitä asioita, mitä meidän pitää pystyä kertomaan meidän asiakkaille, ja sillä toki halutaankin mahdollisimman avointa yhteistyötä teidän kanssa, että voitaisiin vaikka milloin vaan kutsua, jos ei nyt Vittoni Luis itse, mutta joku muu huippusuunnittelija, niin vaikka tutustumaan sinne teidän arkeen. Tämän kuvan otin mukaan juurikin tuokseni tätä näkökulmaa esille, eli miksi joku australialaissuunnittelija haluaisi toteuttaa nimenomaan poronnahasta morsiuspuvun. Hyvänen aika, he on toisella puolella maailmaa. Varmasti hyvälaatuisia nahkoja löytyy muitakin sieltä, mutta juurikin tämä eksoottisuus ja eksklusiivisuus, niin ne puhuttelee. Ihan mahtavia referenssejä meillä on vuosien varrelta ollut ja on asiakkaina. Mutta kyllä omaa sydäntä niin kuin erityisesti lämmittää se, että myös nämä nuoret tulevat suomalaiset suunnittelijat on lähtenyt meidän kanssa yhteistyöhön. Eli siellä on esimerkiksi Samu Jussi Koski, joka on nyt muutaman vuoden tehnyt omaa mallistoa, niin on käyttänyt ja käyttää tuota poronnahkaa. Että kyllä tekin olette tässä paljon vartijana, että kuinka onko suomalaisen nahkatehtaan tekemään poronnahkaa suomalaisten suunnittelijoiden asuissa. Ihan muutama kuva tuolta meidän nahkatehtaalta, niin pääsette näkemään ehkä hiukan sitä nahkuriarkea. Ja jotta tämä nyt en ihan liian ruususta kuvaa maalailisi tästä hommasta, niin pistän täältä muutaman nahan kiertämään ja otinpa sitten mukaan tämmöisen nahkuri haasteellisemmankin vuodan. Eli tämä on tämmöinen ilmastoitu malli. Eli ihan tietysti haluan sitäkin korostaa, että ihan jokaisesta taljasta ei sitä huippulaatusta nahkaa tule, että kyllähän siellä semmoista haasteellisempaakin tavaraa on mukaan. Mutta Mikko, jos sä voit laittaa täältä. Elikkä siitä lähtee prosessi käyntiin, elikkä karvan poistoon on siinä taljoja menossa ja taljathan tulee meille suolattuna teurastamoilta. Semmoinen 350 taljaa menee meillä aina yhteen valmistussatsiin. Siinä on sitten kaavaus menossa, eli tosiaan karvanpoiston jälkeen niin tuollaisella kaavauskoneella vielä tempastaan sieltä ylimääräiset lihapuolelta pois. Ja me ollaan pieni yritys, että on saa tehdä ihan kaikkea, että mikä tietysti on itsellekin tosi mielekästä. Saa tehdä oikeitakin töitä. Siinä on Mikolla värjäyksessä erää punaista mokkaa. Suurin osahan meillä, mitä värejä tehdään, niin asiakas lähettää meille semmoisen kynnen kokoisen palaa jotakin tekstiiliä ja ensinnä tehdään sitten siitä mallivärjäys, pari nahkaa, kokeillaan sitä väriä ja sitten kun asiakas on hyväksynyt sen värin, niin sitten tehdään yleensä semmoinen parinkymmenen nahan koesatsi, josta se asiakas valmistaa sen malliston. Ja sitten jos sattuu niin mukavasti, että mallisto oikein hyvin tekee kauppaansa, niin sitten tulee meille hyvä tilaus, että aika pitkissä kantimissa on se aina se yksi kauppa. Toki näitä on koko ajan aina vireillä, että sillä tavalla nuo sesongit on tässä muotiteollisuudessa kyllä taakse jäänyt elämää, että sehän on yhtä sesonkia koko touhu. Lippos Paavokinhan se niistä nahkuriorsista puhe, eli siinä ne nyt on.
tosi paljon on ihan käsityötä tämä nahkurin työ, eli on hirveän monta työvaihetta, jotka tehdään käsin. Nämä nahatkin on ripustettu tänne yksi kerrallaan ja yksi kerrallaan ne sieltä myös pois otetaan. Ja vähän sitten riippuen tuosta laadusta, että mitä ollaan tekemässä, niin viitisen viikkoa ja semmoinen 30-40 eri työvaihetta se vaatii ennen kuin päästään toimittamaan sitten valmis erää asiakkaalle. Et haasteelliseksi meidän kannaltahan sen tekee tietysti se, että raaka-aine ostetaan silloin syksyllä, kun se on teurastukset on meneillään ja pitäisi sitten se koko vuoden tarve hankkia. Ja tietysti koskaan ei ole ihan varma, että mitä sieltä karvaa alta kunakin vuonna paljastuu. Et paljon toki on haasteita liittyy tähän, jos liittyy teidänkin työhön. Tässä nyt muutama viime vuosi on ollut teurastusmäärät on laskeneet ja totta kai se vaikuttaa sitten siihen meidänkin toimintaan, että ennen kaikkeahan tietysti talian hinta on noussut hurjasti, kun kysyntä on kovaa ja määrät on pieniä. Meidän kannalta se haasteellisin tilanne on tietysti se, että esimerkiksi viime syksynä niin määrät jäi aika pieneksi ja sitten hinta tuplaantui käytännössä, niin saada se hinnan nosto sitten perusteltua sille asiakkaalle, jos se on niin hurja yhtenä vuonna. Toisaalta sitten uskon vahvasti, että tässä meidän toiminnassa niin tässä on niin kuin parhaat edellytykset sille, että se talian hinta on myös teille hyvä. Ja se on sitä niin kuin pitkässä juoksussa. Et eihän tässä varmasti porohoidossakaan missään kvartaalitaloudessa eletä. Että tietysti toivon teiltä niin kuin jäitä hattuun, että ei tulisi niitä ihan hirveitä hinnan nousuja yhtenä kautena, koska se on niin kuin vaikein tilanne perustella niille meidän asiakkaille, joiden kanssa me ollaan vuosikausia tehty yhteistyötä. Että se nopeasti antaa semmoisen kuvan, että tämä on epävarmaa hommaa, niin kuin se tietysti monelta osin onkin, mutta että tuleeko taljoja, minkä verran ja miksi tänä vuonna on näin kalliita ja näin. Se mitä tässä monen poroisänän kanssa on kuullutkin, niin ei tarvitse mennä kuin muutama vuosi taaksepäin, niin taljoista ei maksettu kuin muutama euro. Että meidän toiminta perustuu siihen, että me saadaan hyvää raaka-ainetta ja me saadaan siitä tehtyä hyvää nahkaa. Ja meidän asiakkaille se hinta ei ole se ykkösprioriteetti, vaan nimenomaan se laatu. Että kyllä meillä on niin kuin kaikki edellytykset pitää se hyvä hintataso pitkässä juoksussa. Mutta aikataulukin on saatu melkein kiinni. Tämä tällä erää ja kiitoksia vielä kaikille. Kiitos. Oliko teillä joku kysymys? Ei ole. Kohta 15 on käsitelty. Seuraavaksi kohta 16. Ulkopuolisin silmin näyttelijä Hannu Freeman.